Tervetuloa tutustumaan Aalto-yliopiston portaaleihin, oppimisympäristöihin ja tiedotussivuihin. Seuraavan parin minuutin aikana pääset tutustumaan niistä käytetyimpiin. Into on opiskelijoille tarkoitettu portaali tiedonjakoon ja vastaavasti Inside on henkilöstölle tarkoitettu intranet. Oodi on opintorekisterijärjestelmä. Nopasta löytyvät kurssien tiedot ja uutiset, ja jokainen yliopisto tarvitsee oman sähköpostinsa. Stackissa tehdään matemaattisia online-tehtäviä. Optima on yleinen oppimisympäristö, ja Moodle on eräs toinen oppimisympäristö. Yliopisto tarvitsee myös oman wikinsä, sekä toisen wikin opiskelijoita varten. Python kurssilla tehtävät palautetaan Gobliniin. Jos ohjelmoit C:tä, palauta tehtävät NG-järjestelmään. Kung Fu Writing on kielikeskuksen kursseilla käytettävä järjestelmä aineiden palautusta varten. A+ on oppimisympäristö. Tenttiarkistosta löydät vanhoja tenttejä. Kirjastolla on oma sivunsa, josta löydät linkit Alli, Arska, Nelli tiedonhakuihin sekä MOT-sanakirjat. Aalto ShareTribeissa voit muun muassa myydä ja ostaa. Rubriikkiin voit palauttaa ohjelmointitehtäviä. Aalto-yliopiston pääsivulta löydät ajankohtaista tietoa. Seuraavilla helpoilla ja lyhyillä askelilla pääset Stack-järjestelmään. 1. Avaa selain, 2. Mene noppaan. 3. Klikkaa Courses, 4. Kirjoita kurssinimi, 5. Klikkaa Search, 6. Klikkaa kurssinimeä, 7. Klikkaa viikkoharjoitukset, 8. Klikkaa Stack-tehtävät, 9. Klikkaa täällä, 10. Klikkaa Hakalogiin, 11. Klikkaa valikkoa, 12. Klikkaa Aalto University, 13. Klikkaa Select, 14. Anna käyttäytynnassa salasana, 15. Klikkaa Login, 16. Klikkaa Click here to continue, 17. Klikkaa kurssinimeä, 18. Klikkaa harjoituskierrosta, 19. Nyt voit aloittaa tehtävien tekemisen.